Moro, Jari. Moro. Moro. Ollaan Vantaalla Kivistössä. Joo, pääsin tänne isolle kirkolle, tai ainakin lähelle isoa kirkkoa. Tosi iso kirkko. Sä pistit mulle viestiä viikonloppuna, että Lauri avaa tänne. Joo. Tänne näin, että... Nyt ensimmäinen päivä on tänään, ja tänään saadaan tai on Lourdes siinä pisteessä, että voidaan avata ovet. Mehän mennään hyvin paljon samalla kaavalla kuin Tampereen salinkin kanssa, että avataan heti, kun se on mahdollista. Eli Arsenali tulee sitten? Arsenali tulee kevään aikana, ja sitten niin Watsonilla tulee vielä lisää. Ja totta kai vielä sali koko ajan kehitetään ja parannellaan monelta osa-alueelta, mutta nyt on saatu siihen pisteeseen, että voidaan avata ovet. Ja kyllä täällä jo ihan hyvin reenaa. Hyvä on reenata. Ja täällä soi siis musiikki normaalisti hiljaa, että voidaan video tehdä. Älkää huoli, kun ei täällä hiljasta ole. Ei, täällä on ihan sama musiikkisysteemit kuin Tampereellakin. Eli se on se yksi meidän juttu, että on se musiikki ja se musiikki soi hyvin. Mennäänkö me katsoa vähän mitä täällä? Tää on nyt toinen Lourdes. Onko se, että te teette useamman? Kai niitä täytyy tehdä. Olisiko se Helsingin seuraava? Niin. En mä tiedä, onko se seuraava. Seuraava taitaa olla jo vähän niin kuin lukittu, mutta sitten se neljäs. Neljäs olisi ehkä Helsingin. Niin, se voisi olla, koska kyllähän se niinku, kyllähän fakta on niinku se, että jos me mietitään meidän ihanaa Suomen maatamme, niin eihän täällä nyt hirveän montaa kaupunkia ole, mihinkä voidaan mennä. Niin kun, tai jos on taas järkevää mennä ja mistä niin. Se on niinku kannattavaa. Että vaikka, niin miksi se voisi olla? Se voisi olla. Se on haastava vaan Helsinki. Se on, niin. On haastava, joo. On vaikea paikka. On siinä, se on ihan totta, mutta... Hinnat on törkeitä ja sitten vaikea saada, vuokratiloja mistään. Kunto se oli sopivaksi, että noi vuokraantajat suostuu tekemään. Sehän on, ja sitten että saadaan tarpeeksi iso siitä. Että se niin. On, mutta sehän tässä on hienoa niin kuin vähän kaikessakin, että haasteethan on tehty vain voitettavaksi. Että kyllä sanotaan tuohon helppo sanoa niin tuohon, että mihin tässä tulee, en tiedä, mutta kyllä me tähän jäädä, sanotaan näin. No niin, ja nyt siis Kivistö Vantaalla tässä Vihdintien päässä ja tuossa on muutama frisbeerataakin vieressä, niin käyn kesällä heittämässä tuon reenaan sitten. Joo, tämähän on vähän semmoinen erilainen tämä formaatti tässä, eli tässähän on jo toimiva sali. Ihan ja hyvin toimiva sali ja tämä on vähän niin kuin tämmöinen shopping shop idealla, eli okay. Salin sisällä on sali. Eli nyt täällä jo reenaavat, heille ei mikään muutu, mikään ei muutu, mutta sitten tulee ekstrana tämä 504 loaded tähän päälle, mutta taas sitten ne, jotka ei ole täällä ennen reenannut, niin koko taluhan on käytettävissä siis. Tuossa oli joku toinen syvi. Joo. Se on tavallaan ollut meille helppo, koska siellä on pukuhuoneet, siellä on aeropiset, niin me voitiin tää 504 vaan sitten pienellä loungeilla ja sitten täyteen laitettaa. Mitäs se katsoo nyt laitetta? Kierrellä vaan. Siitä lähtee prässillä, hyvän näkö. Siinä on tuollainen perusprässi. Eli tää on hyvin niin kuin meidän tapa on rakentaa sali, että se on lihasryhmät on niin kuin aina alueittain. Sitten on vähän isompaa prässiä, animal prässiä. Pystyy tekemään, irrottaa levyt toisistaan. Eikö tässä sama kuin tuo? Meillä on Arsenalin versio. Meillä on Arsenalin versio, sama mutta sama idea siinä täysin. Sitten on tämä helvetin kone, eli säädettävä hakki, jonka saa 70 asteesta 30 asteeseen portaattomasti tiputettua. Jopa tehdessä, eli se on sinänsä makea, että laitetaan se pystyyn, laitetaan X määrä limppuja, eikä tarvi loppujen lopuksi hirveästi laittaa, kun se on pystyssä. Ja siitä mekaanisella tiputuksella kaveri pumppaa vaan alaspäin. Ja... Hyvän näkö. On. Ai täällä on niinku... Sieltä pystyy säätämään sitä kulmaa kumpaan suuntaan vaan. Siitä mennään katoppa alaspäin siellä. Ja sitten kun mennään täältä nousta. Okay. Se on hassu se, vaikka sä teet sitä, niin sä et tunne sitä, jos toinen laskee sitä. Sä et vaan niin kerta kaikkiaan, sä et sitä niin huomaa. Jostain vaiheessa tajua, että on melkein selällään, kyllä. Joka taas se helpottaa. Se on niin, hyvän näkö. Se on hyvän näköinen ja on oikeasti pirun hyvä laite. Tosi raaka, kun vedät pystyyn sen ja painat perseen lattiaan, niin se on raju. Sitten on vähän...
supersquattia. Tää on Watsoni. Tää on Watsoni. Täällä on kaikki Watsonia tällä hetkellä, joo, koska meillä Watson ja Arsenal on ne brändit, mihin me luotetaan. Ja niin, tällä hetkellä on vaan Watsoni talossa ja Arsenal on vasta tulossa. Sen takia täällä on nyt esimerkiksi niin kun, tää on, että me saatiin niin paikka auki, niin täällä on vielä puutteita. Niin sanotusti ei ole niin kun, on yksi ojennus, yksi koukistus ja niin poispäin. Mut ne tulee sitten vahvistumaan tässä matkan varrella. No, siis pitkälti samaa kuin Tampereella nämä Watsonit. Joo, meillä on Watsoni. Täällä on jotain ihan samoja laitteita, mutta sitten on taas sitten jotain, mitä meillä ei ole Tampereella. Eli kumminkin ajateltiin, että tämä on lähdetty rakentamaan niin kuin ihan omana yksikkönä. Mutta niin käytännössä samalta merkiltä on kaikki, että jotain tänne tulee just niin kuin Arsenalilta tulee hyvin paljon samoja kamoja, mitä meillä on tuolla Tampereella, koska ne on hyväksi todettu ja niin ilman muuta ne tänne tulee, niin ne taas sitten paikkaa tätä tämänhetkistä valikoimaa, mikä täällä on tällä hetkellä. No pysty punnerusta, sissikyykky on siinä ja pystäriä. Pystäri siinä vähän rinnalle punnerusta. Toi on varsinkin vinopenki. Se on näin kuin pystypunneruksen ja vinopenkin semmoinen risteytys, jos näin voi sanoa. Mutta mä en ole mitään laitetta saanut osuun ylärintaan niin voimakkaasti. Mikä voit kokeilla jo pelkästään tyhjällä. Se on niin kuin hassu, kun sä et niin kuin ole selällä, niin kuin yleensä totut vinopenkissä olemaan. No joo. Sä oot vähän niin kuin pystymässä, mutta se liikerata on semmoinen, että se reppi ihan ylärinnan. Se on törkeä hyvä. Toi on tulossa Tampereellekin. Tossa on kans tasapenkki käytännössä. Menee vähän ylös. Vähän ylös mutta käytännössä tasapenkki. Mä en olisiko mä koittaa sitä. Rikkoo tänä rinnalla. Se on yllättävän hauska. No, hyvä kulma. Mutta aika harvinainen kulma. On, koska se supistaa myös aika hyvin. Oh, ja sitten niinku, varsinkin mä saan siihen menee niinku sen venytyksen niinku törkeän kovaa siellä alhaalla. Tämä itse asiassa ei venytä mulla pahasti, kun tämä ei päästä kyynärpäätä. Mä pystyn sen tekemään tässä. On varmaan sen verran jäykempi. Mutta se on miellyttävä kulma punnertaa. Mä en pistä sen penkikulmaa tai yhtään, kun se menee rikki. Niin se on niinku, jos ottaa sen kulman, niin se ihan törkeästi tuntuu. Onpa miellyttävän tuommoinen vehe. Sitten siellä on ihan tasapenkkiä, alavista penkkiä, vinopenkkiä. Niitä on ne ykköset tuossa. Päästään alkuun. Siellä on käsipainoille. Onpa hieno käsi, vaikka se on. Se on, no. Voi vitsi. Toi on vähän semmoinen. Nyt on aika hieno kyllä käsi. Nää on Onks kallis sarja? On. Voisin kuvitella, että on. Onks se laakereilla? Ei ole, ne on kiinteet. No kiinteet, joo. Vitsi, tuo hienon näköistä. Ne on kyllä semmoista niinku... Kyllä nyt on kiiltä, on kromi. Nää on oikeesti hienot. Oi, ja nää on semmoista, että... Niissä on kunnon krippi. Vitsi, tuo järeet oikeesti. Joo, se on niinku... No mun mielestä niinku, ne on vaan niinku ihan saatana hienon näköiset. Se, että ne on hyvät, mutta ne on vielä, kun ne on todella tyylikkäät. No ja noi kilisee kivasti, kun se on yhtä. Se on totta. Mut ne on totta. Mikäs perkele toi? Selkävä? Ei, tää on, siis tässä pystyy tekemään selkävä pintaa. Vipukone, istuen. Siinä esimerkiksi eilen meillä Tampereella tää, niin mä tein kickbackia. Pystyy tekemään soutua rinnalle, hauiksille. Tämä on niitä vehkeitä, missä se mielikuvitus on rajana. Niin, tuosta pystyy... alhaalta vedettyä hauiksi, joo, se on pystyy säätämään. Ylhäältä taas ojentajaa. Ja... Se on semmoinen. Ja ATX:n valmiit tangot käppyränä ja suorana. Käppyränä ja suorana, joo. Ja tämä on ATX:n lättyjä. Kolme räkkiä. Kaikille kunnon alusta, se on varmasti hyvä kyykätä vetää, mitä tahansa nyt haluaa tehdä.
Näyttää olevan muutama crossfit-lättykin tuolta, paksuja. Paksuja otettu joo, kyllä ne kumminkin niin kuin... Mä en henkilökohtaisesti en niistä pomppereista hirveästi tykkää, mutta... No hienoa. On jotkut, niin kyllä ne taas sitten niin kuin... Kyllä meillä Tampereellakin niitä rupeaa olemaan aika paljon kuitenkin. Ja onhan se totta, kun sä noilla ohuilla lataat tankoon, niin eihän se näytä miltään. Ei se näytäkin, se tuntuu vähän... No isot tuntuu, että se on hyvä nostaa. Se on parempi nostaa, no. Mitä kapeammalla se paino on totta kai, mutta... Siihen kun laitat vaikka 180 kiloa penkkiin, jos punaisia käytät, niin ei siinä ole paljon mitään. Niin siinä on. Se on satana masentava. Niin se onkin. Näyttää heikolta. Niin. Tuossa on selkälaitteita. Meillä on tässä ihan mukavasti. On kolme erilaista kipuvartta. Lauroute, joo. Toi on hyvä. Mä oon koittanut noita monilla salilla eri versioita noista. No jo hyvin. Tuolla niin kuin meillä on tuettu. Tuettu, toi on vähän samanlainen, se on vastaavaa. Plus siinä on noi pyörivät kahvat. Pyörivät kahvat, joo. Samoin Tampereellakin ne joo. Se on meidän tärkeä. Sitten teillä on, onks tää nyt, ei tää on Arsenalin versio, tää on se Watson. Se on paras, mitä mä oon ikinä koettanut, on se. Nimenomaan se. Siinä on hyvin tarkka se säätö siitä, että... Mitäkin hyvä on. On se hyvä. Se tuntuu täälläkin. Joo. Yleensä ei tunnu alhaalla. Tuossa on hauska, kun siinä on ne kahvat, kato, kun ne ei ole ihan suorassa, ne aukeaa pikkusen. Niin se vie sen parempaan kulmaan. Joo. No, Arsenalissa on pystyt itse viemään sen. Se Arsenal on ihan törkeä hyvä, se on järjettömän hyvä näin. Hyvän näköistä. Ohjekonettaja. Niin kuin tilannehan nyt se, että laitteisto ei täällä ole vielä sitä, mitä tulee olemaan, mutta kyllä täällä jo reenaan pystyy hienosti. Vedetään sitten reenin kimpas, kun tulee Arsenal. Vedetään täällä kimpassa mikä sitten. Mikäs täällä taas joku sitten, joo, niin selkä varmaan niin hyviä vehkeitä. Tuolla on vielä hei, toinen meidän mennään katsomaan. Pousing tuo. Vastaakaan kunnolla, kun... Aha. Tässä selkää poseeraa hyvin, sitten on opeilija siellä joka suunnassa, että tämä oikeasti pystyy opettelemaan sitä poseerausta. Ja Tampereella, kun meillä on aika pieni se, ei ollut vaan tilaa, tänne päästiin tekemään isompi. Ja täällä pystyy kyllä, niin kuin, on tilaa ja tänne mahtuu useampikin kaveri kerralla posettaa. Tässä näkee siellä ihan hyvin. Siitä näkee hyvin siellä, joo. Joo. Se on kuitenkin aika monella ongelma, kun ruvetaan opettelemaan poseeraa. Pitää saada kun enää itse takapäin, sitten ne kaikki peilin viritykset, mitä on ne yleensä, niin ne on aika hankala saada toimia. No, tähän on mielenkiintoista. No. Podarit pääsee sitten syksyn kisoihin ja aina poseeraan täälläkin. Kyllä, ja kaikkihan, joka salilla käy kaikesta kiiltävästä poseeraa kuitenkin. No, pirskattiin. Mä tuun sitten, Jari, tänne, kun tää on valmis Arsenalit, niin vedetään joku reeni. Niin... Ehdottomasti. Mä lähden nyt puljalta autoon. Näette kohta, mitä mulle kävi tuolla tulles tänne, kun posa oli rööriin tiessä ja taisi mennä autosta takaa oikein kunnolla rikki jotakin. Mä olisin hinaaja ja kaiken näköistä. Toivotaan, ettei ole pahasti mikään. Mä toivotaan, että mä saan, ei mitään viikonkeikkaa. Mun pitäisi huomenakin liikkua autolle, mä varmaan pääsis. Se nyt jää pakettiin. Mutta hei Jari, me nähdään sitten, kun tää on valmis. Nähdään sitten. Poistu liittymästä ja pysy sitten oikealla jatkaen tielle. Käytä oikeanpuoleista kaistaa ja pysy sitten oikealla jatkaen tielle Tikkurilantie. No niin, kävi sitten niin paskasti, että mä tulin tänne Kivistöön Jarin salille ja tuossa liittymästä on Vihdintiellä, niin menin liittymästä, käännyin, tänne käännytään ja sitten vaan box, kauhea monttu. Tuli autokamerallekin, on tallennettu talteen, saman tien piippas takarengas tyhjäksi. Pitää semmoista ääntä, että taisi mennä jotakin muutakin, niin nyt tilataan hinaus ja sitten Espooseen tonne Audille mennään niin, että losahtaa, että saadaan tää auto sinne katsoa, että mitä tuli vaurioita, niin katsotaan. No nyt on tilattu tuot Fenniasta sitten tuo hinaus tälle ja suostuivat suoraan hinaamaan tonne Audi Centerille Espooseen, koska mulla on siellä vararenkaat ja mulla on siellä Audi-huolto ja jos siellä on mennyt enemmän, se kosahti sen verran, käkyy kameralla, kun läsähtää oikein kunnolla. Niin saattaa olla, että on mennyt iskaria tai muuta jousta paskaksi. Se piti semmoista ihmeä, että sak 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 s
kun mä tuosta muutama sata metriä tänne tulin, niin suottaa pelottaa hajonnut isommin ja mä en halua, että mikään muu korjaa mun ronkkit autoa, vaan se on Audin huoltokirja ja Audin huoltama sitten tämä auto, niin ne ystävällisesti ajaa mut tästä nyt tonne Audi Centerille Espooseen ja sitten katsotaan selkeä, mitä sit edetään, että mulla on varmaan siellä sijaisautoa sun muuta tarjolla sitten. Sinne lähtee nyt Audi Parkka Espooseen. Se on lättänä se rengas. En tiedä menikö vannesolmua ja mitään, mutta eturenkaan sen aika vielä, mutta saa katsoa kokonaan nämä renkaat, että sieltä on kaikki okei. Okay. Että tota, siellä saattaa olla sellainen vannesolmua ja muuta, mutta se tyhjeni kyllä sitten niin, niin laakista. No niin, ollaan menossa sitten tuonne Espooseen ja heti kuskillekin nokot vedetään. Nokkot päästään Espooseen Haltianityn tiellä Audi Centerille. Mä nyt saman mikä mulla viimeksi oli, mutta tää nopein versio tästä Q5 hybridi. Nyt ollaan sitten tällä samalla hybridillä mitä viimeksi liikenteessä, 55 Q5 rapsakka hybridi. Ja Audi on nyt tuolla jonkun sen aikaa tuolla, koska jos on mennyt vannetta, sitten tilataan Ruotsista rotorivanteita. Jos on mennyt jousia, niitä tilataan tietysti mistä. Siellä on voinut mennä mitä vaan, koska se ääni sen osumin jälkeen oli vähän erikoinen, ei pelkästään rengasrikon kuulunut ääni. Ja tota, nyt pitää tehdä sitten vakuutusyhtiön ilmoitus tästä ja sitten meidän tiehallinnolle ilmoitus. Ja onneksi mulla on tuo videonpätkä nyt todisteena, että mitä tässä kävi ja missä kohtaa. Että kaikki nopeudet, kaikki oli kohdalla, ettei mitään. Et mun vika tää ei oo. Niin tota, toivotaan, että ei mitään isommin oo, mutta kaikkihan on tietenkin menee vakuutuksista ja sitten loppujen lopuksi tiehallinnon rahoituksesta, mistä ikinä meneekään, niin mä rusataan sitten lyhyemmän videon, kun mä saan tietää ton, mitä tuossa Audissa meni, niin siihen saakka nyt rusatellaan tolla ja katsotaan sitten semmoisa minivideossa, että mitä RS:ssä meni rikki tuommassa mällissä, mitä näitte tuossa, kuinka paljon ja mikä tulee laskuksi siitä vakuutusyhtiöille ja muille, jotka tota sitten korvaa mulle, niin se nähdään sitten myöhemmin seuraavalla videolla ehkä.